Me emme päässeet yhteisymmärrykseen Bobin kanssa. Heidän ehtonsa olivat vähän kovat. Pyysivät 500 000 plus oikeuden sanella osan puolueen hallitusohjelmasta. Aika kovat pyysivät. Lisäksi joku siellä halusi, että ostamme heidän toimistonsa flipperin. Oh. Tässä kohtaa minun maljani läikkyy yli. Joten minä tilasin tämän kampanjan sitten eräästä köyliöläisestä mainostoimistosta, joka oli huomattavasti edullisempi. Ja lisäksi heillä on kokemusta vastaavista kampanjoista aiemmin myös, että tällainen. Tadaa! Tai tiettyä tadaata. Todella hieno on. Tarttuva kyllä. Minusta. No ei ole kyllä yhtään hieno. Missä meidän muiden naamat on siellä kaikkien naamat? Missä me ollaan? No, niin jos tarkkaan syynä, niin tottahan se tietysti on, että eihän siinä ole kuin minun kasvoni. Mutta toisaalta täällä muutosjohtajakursseilla nimenomaan painotettiin sitä, että pienen yrityksen ja miksei siis myös pienen puolueen kannattaisi hakea tunnettavuutta nimenomaan puheenjohtajan kautta. Nyt Tapsa oikeasti kato nyt tota naamaa ja tota mainosta. Mikä toi slogan on olevina? Tiettyä muutosta. Hyvin iskevä. Miten niin iskevä? Miksi ne luovat pelkkää muutosta? No onhan se nyt aika raju lupaus. Enhän minä voi luvata, että minä saan välttämättä muutosta aikaa. Ja toisaalta nykyiselläänkin asiat on meillä. Valta on sekoittanut Tapsan päin. Kyllä, perussuomalaisillakin pelkkä iso Timo Soinin kuva. Se on ihan eri asia. Timo Soini on minusta hyvin taitavasti henkilöinyt puolueen. Olisi meidänkin puolueelle kyllä eduksi, että se henkilöitys tiettyyn persoon. Joo, mutta se edellyttää, että ihmisellä on persoona. Ehkä minä olen enemmän sellainen harmaa puurtaja kuin tällainen spontaani kansanvillitsijä, eikö? Minusta Tapsa näyttää ihan luotettavalta omalla nössöllä tavallaan. En ole nössö yhtään. No ei tässä ihan supe. No ehkä tiettyä nössöä perusvirettää. Minusta sä olet aika vanhan näköinen tossa. Niinkö? Niin, ehkä siinä vuosi pari on kameran myötä tullut. Kamera ei tuo lisää vuosia, vaan se tuo lisää kiloja. Sä näytät tossa läskiltä. Niin meillä ei ollut idut silloin vielä lanseerattu. Minusta sä näytät tossa homolta. Läskiltä. Enkä näytä. No. Kyllä näytät, toi taustan pikselipalo näyttää tähän korvarenkaan. Niin. Sen lisäksi sä näytät musta ihan Erkki Tuomiojalta tosi. Nyt menee kyllä yli. Eihän siinä ole partaa viksiä eikä silmä lasejakaan minulle. No, joku ne piirtää sinne kuitenkin. Kyllä. Sallikaa, että havainnollista. Hämmästyttävä yhdennäköisyys. Partaa tehen, niin ja rillit. Tärvele sitä kuvaa. Ette sotke sitä Tapsan kuvaa. Vakio, että joku nuorisovandaalinen ensimmäisenä yönä siihen lisää. Ja hakaristi otsaan, sehän on vakio. No, hakaristi otsaan. Ja kirkko mene poskeen. Kirkko mene poskeen. Ei kirkko mene, että herran jestä sentään. Noin se laittaa. Mikä se on se kirkko mene? Se on käynyt naisissa, sillä on huulipunaa tuolla ja kessu käryä, eikä yhtään hävetä. Noi, ei ole minusta kyllä yhtä hyvää enää. Tämä menee nyt ihan koulukiusaamisessa, kerta kaikkiaan. Eihän tuommoista voi enää ulos laittaa. No ei voi, eikä laiteta. Vähän kauheeta. Oli kyllä todella keljusti tehty. Niin, oli tosi innoittava temppu sinulta. Niin, no ehkä minä sinä provosoin, kun lähdin sooloilemaan. Mutta molemminpuolinen anteeksi pyyntö kuittaa tämän tilasteeksi. Niin, tai sitten sinä vaan pyydät anteeksi. Tai jos minä vaan pyydän anteeksi. Saat anteeksi, mutta aina olla viimeinen kerta. On viimeinen kerta, ei toistu. Hei, nyt boksin ulkopuolelta, niin tuo mainossa olisi aika hyvä tollasena. Mitä? No ainakin se erottus, ja sehän olisi jonkinlainen kannanotto myös vaalimainosten töhrimistä vastaan. Joo, se on hyvin itse ironinen, se on hyvä poliittinen. Että me vietäisiin Karulle mainos, joka on valmiiksi töhritty. Tämä järjehti, mitä me ollaan koskaan kuullut. Minä vastustan ilkivaltaa, mutta jos sillä vastustetaan ilkivaltaa, niin minä kannatan myös. Ei tässä nyt ole mitään järkeä. On järkeä! No paljonkin järkeä. Tiettyä järkeä. Niin, tiettyä järkeä. Tiettyä järkeä, aivan, se on aivan totta. Ja nythän tämä on itse asiassa hyvin lähelle sitä, mitä Bob Helsinki minulle tarjosi. Eli jos vaalit tulee, niin näillä mennään, eiks je?